Onks koskaan miettinyt aikaa kavereitten kanssa viettää? No tältä kuulostaa se setti, miltä lähtee 18 vuosi lettietiketti. Prässää, sun pitää prässää. Bangot pässää. Joo, näistä hommista saa mittaan kuittiin, takas. Löydä sisään cashää, minne vaan stashaa. Sun pitää cashää, stashaa. Mut miten sä säilytät sun stackin, kun kaikki tulee räkittää sulle? Vittu, et voi bäkkää, sun pitää niille näyttää. Keho lyijyllä täyttää.